Ja syödään semmoista kraavisiikaa, mikä ei maistu hauelimalle. Että ei sotketa hauelimaa pöytään nyt, vaan lähdetään tähän siikaan. Nyt johtuen tästä jumalattoman vaikeasta suomalaista sääolosuhteesta, niin tämä siika on pikkusen pehmennyt, koska siellä on niin jumalaton pakkanen ollut eilen, että puhalsi niin saakeli kylmänä se pakkanen. Nämä kalat on pikkusen saanut vähän kylmää eilen. Et ne ei ole ihan niin kivikovia kuin ne pitäisi olla, kun ne meressä tulee. Se oli tosiaan semmoinen se eilen, mä meinasin yhden iskukoukin hukata eilen se mereen. Se niin nopeasti se tuuli puhalsi sinne. Onko se syy, että ne on perattu nyt? Se kuuluu perätä ensin. Joo, siika on semmoinen, mikä ikävä kyllä, niin kun tulee kauppaan, niin se on lain mukaan pitää olla perattu. Eli kauppaan ei saa mulle toimittaa siikaa, mikä on perkauttu. Sen takia nämä on perattu. Mutta muuten, jos muuten sitten teillä on kotona perattu, niin ensin perkaa sitä vähän, se täällä avataan. Mutta ei ole pakkokaan. Voi aloittaa tällä, vaikka se olisi kiinni. Viedään evien taakse veitsi väärinpäin. Ja tässä kun se on niitä evien takana, niin käännetään se veitsi näin. Ja sitten viiletään vaan ne evät pois. Se voi myös tehdä niin, että ottaa tästä vahasta kiinni ja sitten tästä viiltää ne jomminkummin päin pois yksitellen näin. Mutta toi nyt on tämän kokoiselle siialle aika helppo tehdä, että pitää hyvä tukeva ote kalasta ja sitten vaan tonne väärinpäin veitsi evien taakse kääntää viiltää. Sitten sama juttu. Kiduskaaren takata vinosi tonne. Nyt ei ole tässä niin monta evää, nyt tämän yhden evän taakse vaan riittää, kun vetää viilua. Ja tästä taas tunnetaan tuo selkäranka, se raksuu tossa ja nopea kääntö. Taas ruodot poikki. Ja sama juttu. Taas me höylätään vaan se irti se file siitä ruotoa pitkin. Sama juttu toisinpäin. Eli taas etusormet on noin ja tuikataan tosta ja viiletään toi pois toi evä tosta ja selkärankaan saakka viilto, nopea kääntö ja sitten taas höylätään tonne. Oho, pää lähti irti. Sitten taas ruodosti nyt höylätään tonne oikealle. Näin. Ja sitten kalapiikillä kiinni tosta niskasta. Ja tonne taas veitsi pingotetaan taas mutkalle tonne noin. Ja lähdetään työntämään tonne. Nyt on ruodot selkeästi ohuempia siijalla, kun ollaan ahveilla kohdalla. Työnnetään tonne alle. Ja pyritään taas pitämään se veitsen kärki täällä kalafileen ulkopuolella, kun vedetään se näin. Eteenpäin. Sillä tavalla tämä siika on vaikeampi, että siian liha on huomattavan paljon pehmeämpää kuin noilla kuhalla ja ahvenella. Jos sitä liikaa nyt murskaa voimalla, niin sitten se liha todellakin murskaantuu. Nyt sama juttu toiseen suuntaan. Eli taas veitsi pingotetaan mutkalle ja se liukuu tosta. Se ei kannita tuohon pöytään vasten, vaan se liukuu tässä nätisti. Ja viiletään tonne eteenpäin. Tästä täytyy vähän sen nyt mä vähän pelasin tämän veitsen kanssa, että mä saan pysyä sen lihan ehjänä. Sen se pakkanen on eilen tehnyt, että se on vähän pehmentänyt lihaa. Eli se, mitä se kertoo sitten, että kun pakkanen on pehmentänyt lihaa, niin myöskään se kalan pakastus ei ole se paras keino säilyttää kalaa. Kala ja äyriä, niin pakkanen ei ole niillä mitenkään hyvä juttu. Sitten meillä on nämä pihdit. Ja nämä pihdit on nyt ihan rautakaupasta ostettu tai jostakin tarjoustavasta. Että se nokka on käännetty. Ja se nokka on käännetty siksi, että kun ne ottaa käteen näin, tämmöisen asentoon, ja mä alan nyppimään ruotoja, niin mun käsi on suorassa. Enkä joudu taivuttaa kättä niin kuin epäluonnollista asentoon. Mä painan tuohon, tuossa mä tunnen sormella ruodot, menee tuossa ruodot. Mä painan tämän pihdin tuohon kalaa vasten, niin se nostaa sen ruodon ylös. Ilman, että ne pihdit uppoo. Ne pihdit ei uppoo sinne lihan sisään eikä riko lihaa, vaan ne hienovaraisesti nostaa sen ruodon ylös nämä pihdit. Ja ne ruodot lähtee ihan sitten kädenkään niin tosi helposti pois.
Tämmöiset pihdit kannattaa kotiin hommata keittiöön, kalan pihdit, niin kuin kaikkia lohia ja siikapiikkejä varten. Nyt saa nypittyä ne tältä tavalla nätisti pois. Siika on vielä semmoinen kala, että siika on niin herkkälihainen, niin hentolihainen, että joskus käy niin, että kun oikein tuoreessa siijassa, kun tosi tiukkaan kiinni ruodot, niin joskus käy niin, että vedät sen ruodon sieltä, niin siitä lähtee liha mukana, siitä, ruodon mukana. Siika on tosi pehmeä. Ja sen takia on tärkeää sitten myös nyppiä tämä ruoto oikein sen suuntaan. Eli mä en nyt nosta tätä ruotoa niin kuin ylös, suoraan näin ylös, vaan mä vedän sen niin kuin tässä suunnassa vinosti pois sen ruodon. Koska se ruoto on vinosti, se on näin vinossa se ruoto siellä. Jos mä nostan sen ruodon suoraan ylös pystyssä päin, niin silloin se leikkaa sitä lihaa niin kuin poikki, niin kuin katki siinä. Silloin se aina viiltää sitä lihaa siinä. Mutta kun se vetää vinossa tonne niskaan päin sitä ruotoa, niin sitten se lähtee samassa suunnassa kuin se on siellä, niin se ei riko sitä lihaa. Noin sen saa nypittyä. Ja sitten kun saa se siikafile tohon vaiheeseen, niin sitten siihen laitetaan vähän sokeria päälle. Ja sokeria niin, että se hyvin äkkiä häviää siitä. Sokeria pannaan niin vähän, että se äkkiä häviää. Että sitä ei saa liikaa laittaa, se on noin vähän vaan. Ja sitten vähän merisuolaa sinne. Ja itse asiassa meillä on vuorisuola, koska vuorisuola on vähän pikkusen hienompaa kuin merisuola. Niin vuorisuola on vähän tommonen. Sitä ei saa olla päällekkäin niitä suolaa. Sitä suolanmuruja pitää olla kaikkialla, mutta niitä suolanmuruja ei saa olla päällekkäin. Et jos siihen tulee sellainen tommonen kasa päällekkäin, niin siitä tulee ihan hirveän myrkkysuolainen. Et se pitää olla ihan vaan tommonen tasainen kerros sitä suolaa. Noin, tommonen. No nyt se on niinku graavattu. Nyt se on graavattu ja se on niinku huomenna aamulla valmis. Ja sitten siihen, kun se on kypsä, niin sitten siihen voi hakata tuoret tilliä päälle. Siihen voi nytkin laittaa tilliä. Jos se nyt laittaa tilliä valmiiksi, niin pikkusen se tiilin happamuus pikkusen värjää kalaa ruman näköiseksi. Varsinkin nyt kun me yritetään käyttää ulkomaalaista tilliä, niin värjää sitä kalaa pikkusen ruman näköiseksi. Se kala on huomattavasti raikkaampi, jos se graavaa nyt ilman niitä tillejä suolia. Ja laittaa sen tillin tuorena sen siivujen päälle, tai tähän kalan päälle kun siivuttaa. Panee silloin tuoret tilli, koska se riittää kyllä, kun se on tilli ja sitten tuore tilli suussa makuna, niin se riittää siihen kyllä antamaan sen raikkaan maun. Suomalainen tilli, kun tulee hyvää suomalaista tilli kesällä, niin sit se ei niin paljon pärjää.